Venäjä suunnittelee Euroopassa vahingontekoja, sabotaaseja ja jopa pommiiskuja. Euroopan tiedusteluviranomaiset ovat varoittaneet tästä maidensa hallituksia ja aiheesta kertoi viikonloppuna Financial Times. Paikalla nyt hybridiosamiskeskuksen verkostojohtaja Jukka Savolainen, tervetuloa. Kiitoksia. Mitä sinä ajattelit, kun luit tuon Financial Timesin jutun? Mä olin yllättynyt siitä, että tällainen tuoti nyt julki. Ja ajattelin, että okei, että onkohan nyt todellakin sitten jo havaittu jotain aktiivista valmistelua, koska sehän viittaa sitten jo siihen, että tänä vuonna pitäisi tapahtua jotain. Kyllä. Miksi juuri nyt? Sehän on se kysymys, että miksi juuri nyt tämä asia tuli julki. Niin, siinä voi olla se. Intressihän siinä on julkistaa jotain. Se voi tietysti olla se, että viranomaiset ottaa etuvetoa siihen, kun nyt on niin paljon näitä kaikenlaisia tapahtumia tulossa – nyt on euroviisut, sitten on jalkapalloa olympialaista ja, ja sitten lähi- ja eurovaali. Niin, että jos siinä jotain tapahtuu, niin on sitten ainakin varoitettu, se on ehkä oma uskottavuuden kannalta hyväksi, kun en voi tietää yhtä, mitä tietoja ovat oikeasti sitten tuoneet esille. Mutta sitten meillä on mahdollisesti tämä Ukrainan sota saavuttamassa sellaisen jonkun kulminaatiopisteen, että siihen sitten yritettäisikin vaikuttaa siihen liittyvän päätöksentekoon. Ja jos tämä siihen liittyy, niin sitten ollaan menossa näiden kriittisen infrastruktuurin haavoittuvuuksien niin ydinosaamisalueelle. Uskotko, että tässä on taustalla, että kun tämä juuri nyt tuli Financial Timesiin, että Venäjä juuri nyt on suunnittelemassa jotain iskua? En, en, oikein tiedä, kun ei siitä nyt käynyt ilmi, mitä siellä on paljastettu. Mutta ilmeisesti joku ajattelee, että on syytä sanoa, että Venäjä valmistelee iskuja, niin kyllähän se ei ole jotain tarkoittaa. Mm. Kyllä. Onko Venäjän toiminta viime aikoina, kun katsoo Euroopassa, niin muuttunut jotenkin entistä aggressiivisemmaksi? No ei vielä paljon, mutta siis nä näihin, osa näistä tiedoista oli tällaisia, että on sapotoitu jonkun ministeriautoa ja tehty tällaisia pieniä vahingontekoja. Niin Kyllä. Sehän tarkoittaa, että se on, se on nostettu ja kieltämättä heidän hybriditoiminnan keinovalikoimalistallahan on sitten se, että toimitaan muissa maissa aggressiivisestikin ja ja mm. silloinhan on tarkoitus luoda sellainen peloilmapiiri, että ihmiset vaat varomaan, mitä tekevät Kyllä. meidän suhteensa Ja mielestäni sitä nyt ei ole nähty, että ne on ollut, hehän ovat murhanneet omiaan täällä Euroopan alueella. Se on kuitenkin vähän eri asia, jotka rupeavat vaikuttamaan meidän puolen toimijoihin. Kuitenkin esimerkiksi Saksassa, Puolassa ja Virossakin on jäänyt kiinni ihmisiä, joita epäillään Venäjän värväämiksi. Ruotsissa esimerkiksi on ollut rautateihin kohdistunutta sabotaasia, jota tutkitaan että tämän tyyppisiä uutisia on tässä jo ollut, ja esimerkiksi verkkouutiset on niistä, niistä tiiviisti uutisoinut jo ennen, ennen tätä Financial Times-juttua. Niin, no Ruotsi, rautat ja uutinen nyt kuvastaa hyvin tällaista yhtä haavoittuvuutta, mutta eipä siinä on pystytty näyttämään, että siellä on Venäjä, venäjäläinen tekijä takana kuitenkaan. Mm. Onko Venäjällä enemmän valmiutta? Enemmän valmiutta? Kun aikaisemmin. No siis tilanteen mukaanhan se, se valmius sitten kyllä heillä on kyvykkyys tietenkin tehdä sapotaasiiskuja täällä meillä. Ja, tilannehan voi olla kehittymässä sellaisen suuntaan, että tämä Ukrainan sota, niin kuin sanoin, jos siinä on kulminaatiopiste lähellä, niin silloinhan Venäjä on valmis tietenkin koventamaan otteitaan, että se kulminaatiopiste yli mennä sillä tavalla kuin he haluavat. Mm. Onkohan tämä liian kryptistä tämä kulminaatiopiste? Mitä tarkoitat sillä? <laughs> Joo, avaa vähän. Se on siis se, että kun on sota, niin jossain vaiheessa siellä tulee se ratkaisupiste, jossa, jonka jälkeen se heilattaa jommankumman osapuolen voitoksi ja toisen tappioksi. Joka tapauksessa sen jälkeen se menee johonkin ratkaisuun. Ja se on tietenkin ratkaiseva piste, koska siinä on aina katkera kamppailu meneillään. Niin se on loppujen lopuksi aika pieni ylivoima sillä toisella puolella, mikä sen kääntää, että toinen rupeaa kunnolla häviämään. Mm. Silloin kun se toinen on ruvennut kunnolla häviämään, niin on ohitettu se kulminaatiopiste. Eli tämän tyyppisessä hetkessä, kun se kulminaatiopiste on kohdalla, niin silloin kun niitä sabotaasi-iskoja voisi kuvitella tapahtuvaa vai milloin? Niin, silloin, silloin voisi ajatella, että jos tullaan tällaiseen tilanteeseen, että Eurooppa yrittää, sanota Eurooppa nyt NATO ja EU, toteaa, että olisi pitänyt tai pitäisi sittenkin lähettää esimerkiksi joukkoja sinne Ukrainaan tai jotenkin muuten ratkaisevalla tavalla muuttaa sitä, sitä, sitä tukea sinne. Niin jos se on sellainen päätös, mitä ei pysty virkakoneisto ja poliitikot nopeasti tekemään ilman kansakunnan tukea, eli iso päätös, sellainen saattaisi nimenomaan olla joukkojen lähettäminen, niin silloin saatetaan yrittää vaikuttaa kansakunnan mielipiteeseen niin, että saadaan päätöksentekeviä kansakuntia sellaisen sekannuksen tilaan, että niitä ei ulkopolitiikka kiinnosta. Mm. Eli siihen kohdistettaisiin näitä tämän tyyppisiä iskuja, jolloin ihmiset keskittyisivät niihin? Kyllä, vähän en ennen sitä päätöstä. Ja sitten, jos siihen yhdistetään taitavaa disinformaatio- ja misinformaatiokampanjaa, niin, niin, sitten vielä nämä iskut ja siitä aiheutuva kärsimys saadaan käännetyksi vielä niin aggressiiviksi tai negatiiviksi ajatteluksi NATOa ja oma hallintosta kohtaan. Niin se kyllä sitten todella sekoittaa tämän pakan. Pitäisikö Naton lähettää mielestäsi joukkoja tuonne Ukraina? No se asia ei oikeastaan ei kuulu mulle, että Pitäisikö vai ei? Se on korkeasti poliittinen ja sotilasjohdon käsissä ja tällainen, ja, ja ihmisillä on oikeus olla siitä poliittisesti jotain mieltä. Jos ihan pelkästään pysytään analyyttisellä tasolla, niin totta kai sillähän olisi vaikutusta Ukraina-sotaan, jos länsi lähettäisi sinne joukkoja. Venäjä ei varmasti halua sitä, ja länsi ei ole missään tapauksessa harkinnutkaan lähettää, koska pelätään, että se provosoisi Venäjän vastaisen sodan sitten Natolle. Mutta jos lähettäisi, niin se olisi Venäjälle harmillista ja, ja, Ukrainalle edullista. Tuossa kun taustaksi puhuttiin, niin mainitsit rauhanturvajoukot esimerkiksi Odessassa. No se, olisikohan se Macron miettinyt jotain sellaista, että jonnekin sellaisille alueille, missä, missä ei ole avoimia vihollisuuksia, missä ei olla kerta kaikkiaan niin kuin etulinja kontaktissa Venäjän kanssa, niin sellaisille alueille, jos lähettäisiin sitten Läntisiä joukkoja, niin sehän kääntäisi tämän päätöksenteon sillä tavalla ympäri, että sitten Venäjä joutuisi päättämään, että hyökkäämmekö tuohon kaupunkiin, kun siellä on noita ranskalaisia. Mm. Kyllä. Olisiko Venäjä valmis tekemään pommiiskuja iskuja Naton alueella? No kyllä, sitä nyt voi sitten kysyä venäläisiltä lähinnä, että Mutta ovatko... Mutta miten sinä vai... asiantuntijana arvioit? No, pysytään nyt analyyttisena jälleen, niin... Arvioin, että jos he voivat tehdä tällaisia sabotasi -iskuja, joilla on merkittävä vaikutus yleiseen mielipiteeseen, ja jos he voivat tehdä niitä jäämättä kiinni siitä, niin että syytökset kohdistuu joko toisiin liittokunnan maihin tai vaikkapa ihadisteihin tai ihan mihin tahansa muuhun, että jos he voisivat niitä tehdä kiinni jäämättä, niin sitten heidän jossain tilanteessa pitäisi tehdä niitä. Mm, kyllä. Minkälaista... Tota... Sä puhuit aiemmassa haastattelussa, että tämmöinen vakava isku Eurooppaan voisi lamauttaa yhteiskuntia. Niin millä tavalla? Niin, ne on yllättävän kovia ne vaikutukset, että tässä nyt kun mainitset pommiiskun, niin se normaali suomalainen ihminen säikähtää sitä, koska se on uusi ajatus, johon vuoden 1944 jälkeen täällä ei oikeastaan kukaan sittenkään ei ole eläytynyt täysillä, että jos pommi räjähtäisi jossain lähistöllä ja se on jo sinänsä pelottava, mutta sitten kuitenkin käytännössä niin yksittäiset räjähdykset ei vaikuta yhteiskuntaan hirvittävän paljon, mutta jos ne nyt sitten kytketään tähän meidän kriittiseen infra infrastruktuuriimme, mikä palvelee tätä meidän koko elämänmuotoa, niin siellähän on paljon haavoittuvuuksia, että ei paljonko on käteistä mukana, ei paljon. Pitäisi maksaa pankkikortilla seuraavat bensat ja siitä kun lähdetään vähentämään sähkö pois, niin sitten ei toimi pankkikortti, eikä toimi bensapumppu, eikä toimi hissi ja jos katko kestää kauan, niin ei toimi muuten enää kännykkäkään. Mm. Eli sieltä tulee aika suuria vaikutuksia muutamalla hyvin tulla pommilla niin kriittisiä järjestelmiä ovat sähkön lisäksi. Esimerkiksi myös vesihuoltoja, ja vaikkapa potilastietojärjestelmät. Niin voisiko nämä olla semmoisia mahdollisia kohteita? No potilastietojärjestelmää pommi-iskua pitää epätodennäköisenä, että sieltähän on. Sitten mennään tuohon kyberpuolelle, mutta se on, se on aika märehditty alue. Siellähän voi periaatteessa tehdä mitä vaan ja kaikille toimijoille voi ilman muuta suositella, että järjestäkää niitä varmuuskopioita, koska yksi tällainen kaikki tiedostot tuhoava hyökkäys NotPetia on jo nähty vuonna 2017. Se rajoittui tietyllä kriteerillä, niin ettei se levinnyt globaalisti, mutta samanlaisia voi tulla. Ja sitten tarkoittaa, että tietokone on tyhjä, niin pitäisi olla itsellä ne käytössä ne tiedot, jotka sinne ladataan uudestaan. Kyllä. Länsimaiset yhteiskunnat on tietysti hyvin avoimia mikä on, on varmaankin demokratian kannalta asia, jota, jota Euroopassa tavoitellaan, mutta se on myöskin sitten tietysti asia, joka tekee meistä haavoittuvia. Se on näin. Tässä on selkeä valintatilanne, eli jotta meillä olisi mahdollisimman vähän byrokratiaa, jotta tarjouksia, viemäriurakoita, sähkölinjoja ja muita tarjouksia pystyttäisiin tekemään mahdollisimman pienillä kustannuksilla ja nopeasti, niin meillä on tähän asti edetty siihen suuntaan, että kaikki tällaiset piirustukset ja muut, niin ne on, ne on julkistettu ja ne löytyy internetistä. Ja se on hyvä tämän meidän yhteiskunnan toiminnan kannalta, paitsi sitten sillä hetkellä, kun joku päättää käyttää sitä tietoa suunnitellakseen mittavia sapotaaseja, niin sitten se on enemmänkin huono. Mm. En kuitenkaan tarkoita, että meidän pitäisi lähteä tästä meidän avoimesta syysträmistä pois. Tämä täytyy nyt vaan tunnistaa, että sieltä pitää sieltä voi väkisinkin sellainen, jolla on sotilaallinen mielenlaatu ja sotilaallinen tehtävä ja insinöörin koulutus, niin se löytää sieltä kyllä todella paljon iskettävää. Mm. Puhuit tosiaan sähkökatkosta, mutta minkälaisiin muihin iskuihin Eurooppa pitäisi valmistautua? Niin, ni, niitähän nyt voi sitten luetella vaikka kuinka paljon, mutta nämä, nämä meidän kaikki järjestelmät on tietyllä lailla avoimina, avoimina ja sen takia tämä avaus on iso, koska itse asiassa tässä on nyt tuotu esisana pommi-isku, koska se on, se on kaikissa näissä meidän harjoituksissa, mitä, mitä minäkin olen vetänyt, niin se on se kaikkein helpointa ollut, jos pystyy kuvaamaan, että nyt joku tulee väkisi johonkin kohteeseen, laittaa pommin ja häipyy ja sitten se kohde hajoaa. Ja näitä on ollut vaikea markkinoida tähän asti, koska ihmiset ei ole halunnut kuulla pommiiskuista. On pitänyt keksiä jotain, jotain ovelampaa ja se on sitä vähemmän väkivaltaista. Ja nyt kun tässä tuotiin tämä pommiisku esille, niin, se, niin mielestäni avataan keskustelun nyt niin realistisemmalle tasolle. Eli niillähän saadaan sopivasti juttuja rikki. Ja ja mitä hän kysyitkään, kun aloitin tämän niin, mi, mitä kaikkea, mihin kaikkeen Eurooppa pitäisi valmistautua, minkälaisia ne iskut voivat olla? Niin, näin justi. Siitä tultiin pommi. Eli jos nyt joku voi asettaa pommeja, niin se tarkoittaa, että sen pitää tietää joku rikottava kohde ja mennä sinne itse tai lähettää joku ihminen, joka on valmis sen tekemään, viedä sinne pommi ja sitten pommi räjäytetään. Niin siitähän tulee nämä kaikki järjestelmät tietenkin kohteeksi. Ja näin tämä, niitä on turha luetella. On kaikki, mitä me tehdään. Katsokaa vaan sellainen, missä on paljon volyymia ja sitten sellainen, että sen korjaaminen kestää kauan, niin ne on nyt sitten niitä mahdollisia kohteita. Ja sinne pääsee lähelle, koska meillä on tällainen vapaaliikkuvuuden alue tässä, että eihän niinku Sengen alueella kukaan tarkalleen ottaen sittenkä tiedä, keitä maassa nyt on. Ja tämä kuulostaa nyt toivottomalta, mutta tässä ei nyt sit pidä missään nimessä langeta toivottomuuteen. Eli homman pitää olla sellainen, että ne pommiiskun tekijät jää kiinni ja sitten näytetään ja kaivetaan esille tiedusteluyhteistyöllä ja rikostutkinnalla joka keino, että kukas, kukas, tämän lähetti. Ja sen jälkeen syytetään sitä lähettänyttä tahoa, jossa on valtio. Ja näin tämä koko lähettänyt taho räjäyttelee pommeja saadakseen meidän kansalaiset ja mä en nyt puhu oikeastaan Suomesta juuri yhtään tässä, vaan koko Euroopasta. Suomi on osa Eurooppaa tässä. Jos nyt joku saa vaikka tällaiset saksalaiset täydellisen raivovaltaan, koska heillä ei ollut sähköä pitkän aikaa, niin ensisijaisesti he vihavat omaa hallitustaan. Ja sitten, jos heille syötetään pajunköyttä, niin kuin tämä Nord Streamin tapauksessa on tehty, että sen tekivät ukrainalaiset tai amerikkalaiset, niin sitten he voivat valita, kumpaa he näistä vihavat. Jos sitten taas sanottaisiin, että no nämä oli venäläiset, jotka tämän sähkökatko aiheutti, niin sen jälkeen tämä yleinen mielipide kääntyy vihaseksi Venäjälle, mikä tulee sitten nopeasti johtamaan niihin poliittisiin päätöksiin, että Venäjän vastaserintaman tukea lisätään tai lähetetään niitä joukkoja. Eli tämä on oikeastaan, tämä kuulostaa pelottavalta normaali-ihmisistä, jotka ei ole ajatellut eikä räjäytellyt juurikaan pommeja, mutta tämä on helppo peli. Sitten kun joku niitä räjäyttelee, meidän otettava ne tekijät, ja sanottava, kuka ne lähetti. Aivan. Ja jos he odottavat ennalta, että näin tulee käymään, niin ne pommit jää räjäyttämättä. Sanoit myös tuossa, että tämmöisen sabotaasi-iskun jälkeen hyvin tyypillisesti seuraa disinformaatiokampanja. Niin minkälainen se voi olla? No, sitähän ovat hyviä keksimään siitä tuolla internetissä. Ja, Venäjä on nimenomaan kunnostautunut maailmanlaajuisesti näillä, näillä kampanjoilla. Että siinähän siinä on todella paljon valinnanvaraa, että voisi vaan kuvitella, että pannaan vaikka vielä eri väestön osat syyttelemään toinen toisiaan siitä. Sen takia mielestäni tällainen jihadistinen isku on, se tullaan varmaan vielä näkemään, että sellaisella peitetään joku valtiollisen toimia isku, koska se kääntää katseen suoraan sisäänpäin ja, ja sitten kuitenkin siinä vihataan niin sanottu valtaväestö suuttuisi muslimeille, koska jihadistit iskivät. Osa heistä kuitenkin heiluttaisi siellä jotain lippua, että hyvä kun pamautettiin. Ja sen jälkeen on vähän niin kuin sisällissodan kaltainen tilanne. Ja sitten se kuuluisa, kuuluisa tuota, noin hiljainen kolmas mies naureskelee siinä, että minäpäs ne räjäytin, mutta en aio kertoa kellekään. Aivan. Se voi olla tällaisia. Ja meillä on niin kuin hyvä huono esimerkki tästä nyt. Sit jo käytännössä on tämä Nord Stream, koska jos nyt kerrataan vaan se, niin se oli merkittävä isku, koska sen jälkeisenä talvena meillä oli tämä painaismainen sähköhintajen nousu. Ja se johtui pelkästään kaasupulasta. Ja sitten kaasut oli tosin katkaistu jo ennen tätä sapotaasia. Ja se, sitten min valtiot on tutkineet sitä, mutta kun se ei kuulu oikeastaan kenellekään valtiolle, jos se kuuluu joillekin valtioille, niin on Venäjä ja Saksa. Ja varmaan on valtiollisia toimijoita, valtioita, jotka tietää tai arvaa kovin aika hyvin, mitä siellä tapahtuu, mutta kukaan ei ole sanonut mitään. Ja sen takia olemme saaneet lukea mediasta kaksi teoriaa. Toisen mukaan amerikkalaiset räjäyttivät sen putken ja toisen mukaan ukrainalaiset. Ja nämä on tosi haitallisia koalitiolle, koska se vielä nähdään, miten se soppa keitetään, kun saksalaiset saadaan uudestaan vihaamaan jompaa kumpaa näistä, Ukrainaa tai Amerikkaa. Ja joka tapauksessa se vaikuttaa saksalaiseen yleiseen tajuntaan. Ja jos se oli venäläiset, jotka sen räjäytti, niin sitten he ovat tämä naurava kolmas mies. Mm. Ja tämä vaan kuvastaa sitä, että kun sitä ei ole osattu tehdä sitä attribuutiota, niin se on haitallinen. Minä en tiedä, kuka se räjäytti, enkä väitä tässä, että Venäjä se räjäytti, koska sitä en nyt varmuudella tiedä. Mutta tiedän sen, että nämä tarinat, jotka meni julkisuuteen, on Purjevene, jos oli ukrainalaisia – tai amerikkalaiset sukeltajat, niin tiedän, että nämä on molemmat humpuukia, mm. koska operaatio-olosuhteet on 80 metrin syvyys ja yli 100 kiloa räjähdysainetta, niin siinä operaatiossa ei ole käytetty sukeltajia. Mutta kukaan ei kuitenkaan sano, että ei siinä ole käytetty sukeltajia. Nyt se jäi epäselväksi ja se vaikuttaa yleiseen mielipiteeseen negatiivisesti. Tämä on niin aika mieto esimerkki verrattuna siihen, mitä voi tulla, mutta tämä kuvastaa sen, miten tämä dis- ja misinformaatiokenttä toimii. Kyllä. Kuinka otellinen kohde Suomi olisi tämän tyyppiselle Venäjän sabotaasille? Suomi on epäotollinen kohde, koska täällä on, tämä resilienssi on korkealla tasolla ja esimerkiksi siis Suomen sähköverkon hiljentäminen pitkäksi aikaa suurelta osalta – niin sehän vaatisi täyden sodan mittaisia toimenpiteitä, että ei, ei onnistu sabotaaseilla, että sähkön voidaan joutua helpostikin, mutta siis se, että olisi todella hiljasta, niin ei onnistu. Eli pidät epätodennäköisenä, että Venäjä tekisi sabotaasi-iskun Suomeen? No se, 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 se riippuu siitä, kuin tärkeä kohde Suomi on sillä hetkellä jollakin hetkellä sitten, sitten Venäjän maalilistalla, että just ennen sotaa niin varmasti tulisi sabotaaseja. Ja sitten jonkinasteinen heikkous on nämä, nämä tietoliikennekaapelit, että jos sattuisi onnistuu katkaiseen niistä valtaosa, niin tai siis melkein kaikki, niin se olisi ongelma. Mutta sit sitä varten pitääkin olla sitten tarkkana. Mm. Kuinka hyvin Suomi on ylipäätään varautunut tämän tyyppiseen mahdollisuuteen? Siis mihin mahdollisuuteen? Siihen, että Venäjä tekee erilaista kiusaa meidän maaperällä. Niin. Niin, mä en siis pidä tuosta kiusanteko muotoilusta sikäli, että se, se, ei tee kiusaa, vaan se no, on operaatioita, niin, se on jotka se ilman muuta. Sana ilkeyksiä vai mistä? Se, se liittyy aina johonkin. Mutta tuota... jos puhutaan sabotaasista, josta niin. nyt Financial Times puhuu, niin, niin, kuinka hyvin Suomi on varautunut tämän tyyppiseen toimintaan? Puhutaan tuohon poltoista pommiiskuista, mistä tahansa sabotaasista. No varmaan... So... <laughs> no ei, eihän tuosta voi sanoa, kuinka hyvin Suomi on varautunut. Aina jos löytyy hullu tekijä, niin ainahan tuhopoltto lähtee käyntiin. Hullu tekijä tai maksettu tai mikä tahansa. että eihän näitä niin ennaltaehkäistä voi. Mutta Suomen yhteiskunnan häiriösijatokyky siitä kokonaisuutena on, on, mielestäni korkea. Ja, ja suomalaiset alkaa olla nyt sellaisessa henkisessä valmiustilassa myöskin, että, että, ne siis varmaan kestää sitten sitä stressiä, vaikka sitä rupeaa tulemaankin. Mm. Miten sitten näissä aikaisemmissa tapauksissa, joita Euroopassa on paljastunut, niin on ollut mukana kaksoiskansalaisia. Suomessa on paljon kaksoiskansalaisia, niin mikä heidän roolinsa? Et onko mahdollista, että Venäjä käyttää Suomessa asuvia kaksoiskansalaisia hyväkseen? On mahdollista, koska Venäjä pystyy motivoimaan näitä lähinnä sanktioimaan ja motivoimaan omia kansalaisiaan tekemään jotain. Et sen takia se on mahdollista, mutta... Kyllähän se voi, voivat käyttää myös Suomen kansalaista tai jonkun muun kansalaista, taikka sitten uskonnollisesti motivoitunutta ihmistä, joita itse asiassa tuolla noin, olin tuolla Afganistanissa monta aikaa sitten, mutta siis oli selvä, että siellä on alue, mistä niitä saa ostaa niitä iskiöitä, jotka on uskonnollisesti niin motivoituneet, että menevät tekemään itsemurhaiskun, niin voihan sellaisiakin käyttää. Niin. Eli nyt tämä pointti on se, että kyllä kaksoiskansalaisuus on merkittävä juttu, mutta ei me nyt voida leimata. Meillä nyt vaan sattuu olemaan kaksoiskansalaisia, niin ei niitä nyt voi julistaa tässä miksi käy vihattavaksi ryhmäksi. Se nyt vaan sitten loppujen lopuksi pelaa tämän hybridivaikuttajan pussiin se homma. Mm. Venäjä värvää tosiaan näitä tekijöitä eri puolilta, niin minkälaisia keinoja välikäsiä Venäjällä on Euroopassa näihin iskuihin? En tiedä, mitä on Euroopassa. että nämä, Äsken luettelin kaikki mahdollisuudet. Mm. Niin, voiko Venäjä esimerkiksi värätä Euroopassa oleskelevia terroristiryhmiä jäseniä? Ilman muuta mielestäni voi. Venäjä on käyttänyt sosiaalista mediaa näiden ihmisten rekrytoimiseen. Niin, mistä sen tietää, saako jonkun terroristijärjestön jopa tunnu tunnustamaan teon ihan maksamalla. Mutta toisaalta heidät voidaan saada myöskin tekemään tekoja, koska sehän nostaa sitten näiden terroristien mainetta, kun isketään kohteisiin. Aivan. Hyvin otollinen maaperä. Miten Lännen tulisi näihin iskuihin sitten vastata? Se, että miten vastataan, niin on todella sensitiivinen poliittinen kysymys, joka ratkaistaan joka tilanteessa aina erikseen. Eli ei niihin pysty sanomaan etukäteen mitään. Mutta varautumisessa voi sanoa, että tässä pitää... Niin kuin Näihin pitää varautua. Sen takia siihen jotenkin tämä liittyy, että näitä on tuotu julki. Eli nyt pitää olla kova valmius ja koveneva valmius saadakin ennaltaehkäistä iskuja. Se tarkoittaa tietenkin tiedustelutoimintaa. Ja sitten iskun tapahduttua pitää todellakin saada kiinni ne tekijät, jotta ne saadaan linkitettyä siihen tahoon, joka ne oikeasti lähetti. Mm. Ja tämä tarkoittaa tällaista viranomaisvalmiuden kehittämistä ja sitten kohtuudella myös sitä, että nämä sivilitoimijat kytketään mahdollisimman hyvin tähän turvallisuusverkkoon, jotta siis tieto liikkuu nopeasti. Mm. Mutta kuinka helppoa tämmöisiä iskuja on selvittää, jos siellä tosiaan käytetään välikäsiä? Tuskin se helppo on, mutta siis kun, siitä, kun laitetaan koko tiedustelumaailma ja nyt tämä kansainvälinen yhteisö, yhteistyö, johon Suomi on nyt paremmin päässyt sisään Natoon liityttyä, niin aika paljonhan sieltä sitten löytyy. Mm. Miten sitten Nato suhtautuisi, jos kävisi ilmi, että, että Venäjä on tehnyt jonkinlaisen iskun sen alueella? Kuten sanoin, niin sitä ei voi ennalta tietää ja he ei halua missään nimessä keskustella siitä ennalta, mutta siinähän mennään siihen, että Puhutaan Nato-artikla 5, joka on poliittinen päätös, että mitkä maat lähtee siihen sitten ja millä tavalla tukemaan. Jos mennään kansainvälisen oikeuden puolelle enemmän, niin, niin sitten mennään YKn peruskirjan puolelle. Et siellähän on mainittu, että jos joku joutuu aseellisen hyökkäyksen kohteeksi, niin silloin on oikeus itse puolustautua ja saada siihen tukea. Mm. Ja periaatteessa tämä on sama kysymys kuin artikla 5, mutta artikla 5 tehdään Natossa ja se on poliittinen päätös. Eli mikä tahansa niin, niin vakava hyökkäys, että joku kansakunta tai valtio voi pitää sitä niin kuin vital, elintärkeänä itselleen, sitä palvelua, mikä on, mm. ni niin oikeastaan se voidaan lukea sieltä YK peruskirjasta aseellisena hyökkäyksenä. Ja siitä voidaan lähteä sitten siihen, että jaahas, tämä oli sotatoimi. Mm. Ja sitten toisaalta tällä voidaan varoittaa ja tällä voidaan pelata ja sen takia nämä ratk tullaan aina ratkaisemaan tapauskohtaisesti. Aivan. Mutta se on mahdollista, että jonkinlainen hyökkäys kriittiseen infraa vastaan luetaan sototoimeksi. Kyllä. Vihreiden ex-puheenjohtaja Tarja Krumberi nyt eilen uutisoiti, että hän on osallistunut sodan aikana Venäjällä tämmöisiin seminaariin, josta esimerkiksi huhtikuussa Kalinkraadissa pidetty seminaari on paljastunut, että se oli Venäjän vaikuttamisyritys. Niin, äh, mitä sinä ajattelet poliitikolta tämän tyyppisestä toiminnasta? No kun en nyt tässä tilanteessa ole poliitikko, niin, niin menen nyt ihan tämän taakse, että varmaankin se oli Venäjän, Venäjälle hyödyksi, Venäjän johdon mieleen tällaiset osallistumiset. Ja sitten jos joku ei ole rikkonut mitään lakeja mennessä sinne eikä esitä siellä myöskään laittomia väitteitä, niin sittenhän tämä jäi tähän yksilön valinnan varaa, että ketä nyt haluaa sitten mennä mihinkin tukemaan. Onko suomalaisen järkevää mennä tuommoisiin tilaisuuksiin? Viittaan äskeisen vastaukseen. Onko sinua pyydetty? Jostain syystä ei ole kyllä pyydetty. Ei ole tullut kutsuja. Ei. <laughs> Menisitkö, jos tulisi kutsuja? <laughs> siis mihin puhumaan tuollaisen tilaisuuteen? Niin, tai, tai sinne osallistumaan. No, mä en ole sitä kutsua nähnyt, mutta siis periaatteessahan kaikesta ei mua kutsuttaisi tuollaiseen tilaisuuteen. <laughs> Okei, okay. hyvä. Tota, niin. Nyt tietysti kaikki puhuu tällä hetkellä Itärajasta. Pelättiin yleisesti, että silloin kun kevät tulee ja lumet sulaa, niin sieltä alkaa tulla yhä enemmän ihmisiä tai, tai ihmisiä tosi paljon, mutta nyt tämmöistä ei ole tapahtunut, niin miksi arvelet, että... Että nämä uhkakuvat ei ole käynyt toteen? No, ainakaan Venäjä ei ole nyt sitten peloista huolimatta työntämässä voimakkaasti ihmisiä siihen. Ja sitten Venäjä ei siis ainakaan ole päästämässä tai työntämässä ihmisiä isossa määrässä sinne maastorajalle nyt tässä mm. tilanteessa. Ja se on nyt ehkä hyvä huomata, että Venäjä siis toimii siinä tapauksessa tämän Suomen ja Venäjän välisen kahdenvälisen sopimuksen mukaisesti. Eli maastorajalta ei saa ylittää rajaa. Nyt he eivät ole sitä avanneet, eli sallineet, koska tulijoita kyllä varmaan olisi. Rajaylityspaikoille ei ole päästetty muuta kuin ajoneuvoja, sen takia näillä oli ne hölmöt polkupyörät mukana, koska rajaylityspaikat ei ole auki jalankulkijoille. Eli Venäjä pelaa tässä nyt todella selkeästi sellaista peliä, että he ei ole tehneet mitään, niin kuin eivät paljon mitään olekaan kyllä tehneet, ja tuota, noudattavat sopimuksia, niin katso nyt, miten tämä Suomen paketti kypsyy. Mm -hmm. Kuitenkaan tämä uhka todella laajasta maahantulosta Itärajan kautta, niin sehän ei niin kuin katoa mihinkään. Siinä yksinkertaisesti se potentiaali on olemassa, se on aivan valtava, Venäläiset on näyttäneet tuolla ja sitten valko miten voidaan avata nopeasti tällaiset reidit, kansainväliset reidit, missä myönnetään viisumeita tehokkaasti ja kalastetaan siitä matkalta vähän rahaa ja yhtäkkiä rajalla on paljon väkeä. Mm. Et se nyt ei ole kadonnut, eli arve hoitaa tätä asiaa ei ole kyllä loppunut. Mutta venäläiset toimii tässä kohtaa fiksusti ja eivät nyt tässä vaiheessa lisäpainetta. Nythän parhaillaan poliitikot pohtivat tuota käännytyslakia tai rajalakia, joka on oikeudellisesti aika hankala ja se on nyt viivästynyt, niin mitä tuolle Itärajalle pitäisi tehdä? Kyllä se pitää nyt mahdollisimman hyvä paketti sellaisia se, sellaista lainsäädäntöä, joka voidaan ottaa heikossa tilanteessa käyttöön ja jossa on perustuslain säätämisjärjestyksessä tai muuten siis nimenomaan Suomen eduskunnan päätöksellä luodaan sellaisia menettelyjä, joissa tarvittaisi poiketaan joistakin kansainvälisistä sopimuksista, niin se on niin kuin ihan selvää, että sellainen pitää nyt, nyt luoda sellainen mahdollisuus. Ja korostaisin, että tämä, tämä on aivan soppa tämä oikeudellinen keskustelu ja siellä on kaiken maailman juristeja ihan professoreja myöte, jotka heittää minun käsittääkseni aivan kummallisia juttuja, Kansainvälisessä oikeudessa yksi valtio on täysin suvereni toimija, eli se täysin vapaaehtoisesti liittyy joihinkin kansainvälisiin oikeudellisiin järjestelyihin. Eli se voi täysin omaa suvereniteettinsa mukaisesti myöskin poiketa niistä. Ja, näin ollen, ja sellainen valta Suomessa on ainoastaan eduskunnalla. Ja se on osittain turvattu niin, että se pitää päättää perustuslain säätämisjärjestyksessä. Mutta jos Suomi päättää sen perustuslain säätämisjärjestyksessä, ja antaa valtuutuksen tällaiseen poikkeamaan jossain tietyssä tilanteessa, niin Suomi on kyllä silloin oikeusvaltio. Ja ne, jotka esittää tämä vastaisia väittämiä, niin mä en käsitä, missä ne on opiskellut. Mm -hmm. Niin tämä, tämä, pitäisi olla klaarina, että kyllä tämä niin kuin eduskunnan päätettäviin asioihin kuuluu. Ja ihmettelen sitten vaan sitä, että näyt kuulemma on niin kuin jopa hallinnossa juristeilla niin kuin ongelmia, ongelmia tehdä tällainen lakiesitys, että niin kovin, kovin hyvin on opetettu suomalaisiin juristeille se – että virkamiehen pitää noudattaa lakia virkatoimessa oikein. Tietenkin pitää tai joudut vastuuseen, mutta ei laki aloitteen kirjoittaminen ole virkatoimi, josta voitaisiin rangaista, koska se ei sinänsä koske kansalaista, vaan sehän menee eduskunnan päätettäväksi, mm. joka voi päättää siis mitä tahansa. Ja se on kyllä kummallista. Me ollaan niin ajatellaan, että me ollaan erittäin sivistynyt valtio, jos jo, jo, tällaiset, että meillä on korkealla tasolla nämä ymmärrykset, niin eipä vaan olekaan. Ja tämä kuvastaa nyt sitä, että kyllä meihinkin voidaan erilaisilla hybridi- ja disinformaatio vielä vaikuttaa kovastikin, koska tämä menee tällaiseksi aika nopeasti. Migraatioasia vaan näyttää, se on se asia, mikä menee heti huuteluksi puoli ja toisia. Usko, Analy... että tässä on jotain hy hybridi- tai informaatio mukana? Tässä mukana. Niin. Aika vähän, koska siis meillä on... Kun vaan nostit sen asian tässä niin, nyt tässä yhteydessä tässä, esille. Tässä on tosi, tosi vähän ollut tämän yllättävän vähän NATO-liittyminen ja tämä kriisi, niin tässä on niin kuin aika hiljasta tässä ympärillä. Mutta, eli en syytä yhtäkään, yhtäkään näistä puhujista, joiden kanssa olen eri mieltä, niin en syytä, että he on ovat hybridivaikuttajia. Mutta kuitenkin ihmettelen. Hyvä. Jukka Sammalainen, kiitos oikein paljon haastattelusta. Kiitos. Ja kiitos myös katsojille. Me nähdään taas ensi viikon torstaina. Muistakaapa katsoa. Moikka!